Demon musiikki tehtiin pitkälti efektien ehdoilla. Musiikin ja näyttävien efektien taidokas synkronisointi erotti Second Realityn edukseen muista aikakauden PC-demoista. Mä en olisi halunnut tehdä koko sitä teknoparttia siitä ollenkaan. Mä olisin halunnut tehdä sen, mitä Haiba teki. Mutta sitten Haiba ei jotenkin yhtään saanut tehtyä sitä, niin sit mä jouduin tekemään sen. Olisiko tää parempi tähän näin Glentsi laittaa niinku orkesteriin, kun Glentsi tippui molempiin kajareihin? Se oli vaan toisessa ennen. Jonne Valtosen tekno siinä keskellä, niin sitähän muokattiin tosi paljon ja se piti synkata niiden demoefektien kanssa aika pitkälle. Mä pääsin siinä tavallaan vähän helpommalla, että mun musiikki oli ainoastaan alussa ja lopussa ja niissä kummassakin oli vain yksi synkkauskohta, eli alussa oli se räjähdys, mikä siinä näkyy ja lopussa oli se aluksen ohilento. Kyllä sitä niin kuin osa kerralla ja tälleen. Mä kävin katsomaan niitä effuja ja tällaista. Että kyllä sitä niin sit yritti. Ja yritti nimenomaan pitää semmoista energiaa yllä siinä koko ajan, että se tuntuisi sitten kans sellaiselta niin kuin energiseltä. Musiikki on siinä niin tosi ratkaisevassa roolissa ollut. Ja just se, mitä me tässä nyt vähän aikaa sitten juteltiin tuossa juuri Jonni ja Haiban kanssa, että tämä niin kuin, se musiikki ja koodi niin kuin viritettiin ristiin, että tavallaan oli hyvän kuuloinen musiikkipartti ja sitten koettiin miettiä, miten siellä laitetaan koodia ja sitten oli taas jossain koodissa ja siirryttiin tehdä musiikkia. Ja, että siis se oli sellaista just niin kuin, tosiaan tosi paljon sitä kuin säätämistä. Second Reality sai ensi-iltansa Assembly Demopartyillä elokuussa 1993, jossa se voitti PC-demokilpailun ja aloitti samalla PC-demojen uuden aikakauden. Second Reality tehdessä, niin kyllä siis sille oli kauhean positiivista hyvät fiiliset. Kyllä se tuntui siis tehdessäkin jo siis siltä, että kyllä se niin hyvä tulee. Ei sitä niin pystynyt arvioimaan, että niin hyvä tulee, kun sitä loppujen lopuksi tuli. Siinä on tullut yksi varsin niin kuin, yllättävä demoista ennen Silenceilta, joka on kuitenkin vahva Amiga-tiimi. Niiltä on tullut hyvin buginen, mutta tosi niin kuin sellainen impressive PC-demo. Mä otin, että hei, tästä voi tullakin tiukkaa. Mä luulin, että meillä on nyt niin kuin hitti, että ei tässä kellään ole mitään chanceja, mutta niin, se oli ehkä, se oli semmoinen ylpeys, kun mä seisoin koko sen homma. Kaikki muut oli melkein niin kuin sen liikuntasalin lattialla istu. Mutta mä seisoin seisottiin niin kuin aika lähellä projektoria. Sitten kun meillä oli semmoinen kiva feto, että meillä on Dolby Surround siellä, tuotiin omat skobet sinne, että saatiin niin kuin takaatkin äänet tulemaan. Niin kyllä se oli semmoinen niin kuin selvästi ylpeys. Ja sitten oli se kun kuului yleisöstä. Sitten tuli sitä vähän semmoista niin Amiga-tyyppiä skeptismiä, tuli, että no joo, olihan toi nyt. Vuosien saatossa Second Realitystä on syntynyt käsite tietokoneharrastajien piireissä. Slashdot-sivuston mukaan Second Reality on yksi kaikkien aikojen hakkeroinneista, eikä demon merkitystä PC-demoskenen kehityksessä voi vähätellä. Second Reality oli semmoinen, että otit siihen aikaan melkein minkä tahansa koneen, laitoit sen pyörimään, niin demo toimi suoraan. Ei tarvittanut mitään säätöjä. Sitä itse asiassa testattiin aika paljon, mikä oli poikkeuksellista sen aikaisille demoille. Se voi olla yksi jopa osasyy siihen menestykseen. Kyllä mut itseni on yllättänyt, että miten se niinku jaksaa tavallaan elää, ihmiset muistaa sen. Ja sitä silloin tehdessä ajatellut, että tämä nyt niin moni näkisi sen tai se niin pitkään muistettaisi. Se oli vaan, että oli nähnyt muiden demoja ja ajatteli, että kyllä me osataan tehdä parempia, tekee sen mitä pystyy. Mutta sitten niinku vielä niinku pitkän aikaa sen jälkeen törmää jonnekin ihmisiä, jotka on nähnyt ja sanonut, että ne on oikeasti vaikuttanut heihin, että joku päätynyt pelialalle sanoi sen takia, että ne on nähnyt Second Reality, ne innostu koodaamaan grafiikkaa tai muuta, ettei ne olisi muuten aloittanut. Niin on silleen jotenkin ihmetellyt, että miten on voinut vaikuttaa monen ihmisen näihin johonkin uravalintoihin tai elämään tai kuinka moni sen on nähnyt. Ei sitä niin kuin osannut odottaa. Vuosien jälkeen Second Realityä kun miettii, siis kyllä se on sellainen, että ei sitä nyt varmaan vaihtaisi niin kuin mihinkään, että on se niin hieno homma, että tuommoisessa on voinut olla mukana. Ja siis ei sitä tietenkään silloin osannut arvostaa, että kuinka paljon asioita siitä niin kuin tulisi. Second Realityn merkitys tai laajuus, missä se on tunnettu, niin se on oikeastaan tullut vasta siitä seuraavina vuosina esille, että siihen aikaan nyt ei ollut
kuin ehkä opiskelijoilla sähköpostia sun muuta, että se tiedon kulku oli aika hidasta. Mutta ainakin yllätti sitten 95, kun on ollut ensimmäisen kerran Comdex-messuilla Las Vegasissa ja meillä oli sitten minä ja Sami eli PSI, meillä oli Futurecraft T-paidat päällä ja siellä iltaisin kun kuljettiin kadulla ja siellä tietysti ton alan ihmisiä liikkeellä, mutta yllätyttiin kyllä tosi paljon siitä, että ihan niin kuin kymmeniä kertoja siellä kaduilla ja hisseissä yhtäkkiä jotkut ihmiset pysäyttää ja kysyvät, että oletteko oikeasti niin kuin sieltä Suomesta tullut tänne asti, että kyllä tosiaan tunnettiin ja siellä oikeastaan eka kerran tosiaan tajusin sen, että ollaan tehty jotain, mitä tunnetaan muuallakin kuin Suomessa. Second Reality jäi Future Crewn viimeiseksi demoksi. Demoa seuranneiden vuosien aikana ryhmällä oli kuitenkin työn alla Probe-niminen demo, jonka piti ilmestyä vuoden 1998 assemblyillä. Se ei ihan valmistunut. Proben taustat oli paljon siinä, että kun silloin oli jo tätä Bitboys-kuviota ja sitä 3D-korttikehitystä siellä, missä mä olin aika paljon mukana. Ja me siihen liittyen niin tuli kaikenlaista 3D-kokeiluja ja muuta rakennettua. Ja tavallaan sitä niin siinä Second Reality jälkeen alkoi kertyä niin sellaisia paloja, mitkä oli juuri sitten oli aika paljon OpenGL tai 3DFXL, siis niin oli kiihdytettyä graffaa. Ja niin idea sitten jossain kohtaa tuli, että kyllä nyt niin Futurecraftin jotakin pitäisi vielä tehdä, ettei se nyt ihan jäisi Second Reality niin viimeiseksi isoksi tuotokseksi. Ja sitä ajattelin, että kyllähän näistä voisi jotain rakentaa. Ja siis sitä, mä en edes muista kuinka pitkään se meni. Minusta on ollut, että siis olisi ollut vuosia tai jotakin, jos yritettiin. Tai tavallaan sillä lailla, että se idea kasvoi ja kyllä se yritettiin kasata. Mutta sitten loppujen lopuksi se kaatus lähinnä vaan just siihen, että se vaatimustaso oli niin korkea, että sen pitäisi olla parempi kuin Second Reality. Ja varsinkin nyt jälkikäteen katsoen, niin se on aikamoinen haaste. Ja siitä puuttui juuri se, että siinä ei ollut sellaista sillä lailla niin uutta. Et siis siinä oli jotakin varjoja ja radiosityjä ja tämän tyyppisiä niin juttuja, mitkä oli sillä lailla ei mitenkään ensimmäistä kertaa, mutta siis ne oli vielä aika tuoreita juttuja, mutta kuitenkin niin se itsestään vai ei tuntunut niin riittävän vaikuttavalta. Ja tietysti myöskin jos puhutaan, että missä kunnossa se tavallaan on, niin eihän se on siis kasa epämääräisiä teknisiä kokeiluita. Et ei sitä koskaan ollut siis sellaista demoa, missä olisi niinku musiikkia tai transiota, että se olisi niinku tästä demo-protoa olemassa. Sami eli PSI teki sellaisen niin demomoottorin tai henginen, jonka päälle sitten oli niin kuin helppo tai aiempaa helpompi tehdä sitä. Ja kyllähän me tehtiin siihen muutamia osia ja kaverit teki musiikkia ja grafiikkaa siihen, että jos minun pitäisi joku prosenttimäärä sanoa sen valmiusasteesta, niin se on varmaan ollut jotain 2 ja 30% välillä. Siinä oli niin korkealla asettu omassa päässä se rima, että sen ylittäminen, se vaan tuntui tosi vaikealta. Ja sen jälkeen se on tuntunut myöskin, että jos nyt pitäisi tehdä niin kuin Second Reality tavallaan siinä polulla oleva demo, joka olisi niin kuin nykypäivää, niin kyllä se aika haasteellista olisi jopa ehkä tällekin porukalle. Sitten pitäisi oikeasti niin kuin droppaa kaikki muu ja niin kuin keskittyä siihen useaksi kuukaudeksi ja todella vääntää sitä täysillä. Kyllä tästä jengistä lähtisi varmasti. Tuossa sitten taas veresteltiin, että pitäisiköhän taas tehdä jotain sellaista, mutta taitaa jäädä puheen tasolle tällä kertaa.